tää on ihan teatteri. Meillä oli sellainen tilanne kuin Arvitson, joka tuo takana, niin Arvitson on sellainen päällikkö, sille jo silloin tosi tyylikäs toi bassosalkku. Jos te näitte kahden sellainen jätesäkin silloin toi basso, niin se veti sille jätesäkkiin bassosalkulla tuossa noin ja naurettiin vaan tuolle, että miettiiköhän noin, että tässä tulee joku Jumalan teatteri. Arvitsonilla on mukana noin kaksi jätesäkkiä. Mutta se oli tämmöinen sisäpiiri. Edelleenkään tässä ei kuulu. Kaikkein hienointa tässä jutussa on kuitenkin tässä elämässä. Tää on tätä mun vähän free cloud juttu, mutta ei se haittaa. On se, että jotenkin että olisi tässä niinku ajatuksettomuudessa sellaisessa niinku tämmöisessäkin tilanteessa, te voitte kaikki, jotka on ollut täällä stagelle joskus tai haluatte stagelle, niin siinä niin kuin se tavallaan ego räjähtää. Tulee niin paljon ajatuksia siitä, että onko tässä nyt, olisiko tässä jonkunlainen sankari ja entäs jos tämä sankari romahtaa, se tekee jotain väärin tai jotain muuta. Ja sitä on niin kuin pallo ihan täynnä kaikenlaisia juttuja. Sen takia tämä on hieno niin mulla on yksi ehdoton idea, mitä nämä kaverit ei saa tehdä. Vetää yhtään bissee tai yhtään mitään tavaraa ennen kuin me tullaan tänne. Miksi? No sillahan tää on ihan vitsi. En mä sitä tarkoita, että joku bändi, joka veivaa jotain, että se olisi vitsi, mutta tää olisi ihan vitsi. Eli yritetään nyt vähän olla silleen, ettei tää olisi niinku jotenkin tämmöistä ekotoimintaa. Nyt ollaan tälleen niinku kollektiivisesti. Kaikkein hienoita on nää skinit. Ne vaan ihmettelee, mitä tapahtuu. Ei ne analysoa. Tää Iljakin meinaa kohta tukahtaa, jos tukahtaa, niin hyvä on. Lähtiköön noin miksauspöydän kaverit? Lähtiköön ne syömään? Mitä me vielä odotamme? Pystyisikö sä salattuneen? Katsotaanko, siinähän mä en soita kitaraa ollenkaan. Niin... Kuuluuko tää paljon sen? Siellä on valomies paikalle, niin voisi laittaa vähän valoa tää, että mä näkisin noita tekstejä. Sen verran on tullut elementtejä, ettei muista sitä, mitä on kirjoittu. No, antaa paikalle. Maattomana sinä elät, rakas maanmiehen. Liikaa on jo esteitä asetettu sinun tiellesi. Maattomana sinä myös kuulet, rakas maanmiehen. Suotakoon siis anteeksi tämä suru mieleni. Nyt kun ei ole enää aikaa, ei pitänyt paine rikastua, ei unohtaa rakastua. Ei pitänyt vain ajaa rakentaa ja haudata alleen kaikkea. Ei olisi tarvinnut hallentaa sanomisen suurta riemua. Ei vihata puhumista laulua,
ja taistelua rakkaansa puolestaan. Nyt kun ei ole enää aikaa, maattomana te elätte, rakkaat maat. Se
Okei. Mä istun siinä. Joo, kameramies, tuu vaan tänne näin tähän eteen, niin ei se kun... Täällä on parempi olla, tää lämmittää mukavasti. Vaan minäkin menisin. Okei. Tämä biisi nimi on Massa. Thank you.
voi ottaa tämän, mikä tuota. Niin tällä. Vau. Wow. No niin, kuuluuko tää jälkeen? Vastavirroilla keikkarit, niin kaikki meidän... Kyllä meidän ainut keikki.
Kaikki kun tota noin, kun meidät tulee se tamaruude, niin kun köpi pelasti tilanteen. Joo. Toi ihan totti. Ennen kuin keikka oli edes alkanut. Seuraava viisi, me kyllä ihan välttämättä tarvitaan. Kyllä tää vielä eilen toimi. Sori kaiken tätä sähläistä, mutta eihän tässä nyt pitänyt onnistua. Mut lapset kuuluu. Ilja tsekkaa sen jemmasta. Tässä vaiheessa aina kaikki bändit alkaa mennä, kaikki soittajat menee tosi jännittyneeksi. Me ajattelee, että yleisö nyt jotenkin hermostuu. Ei hermostu. Ette hermostu, koska te olette hyvä yleisö. Eikö se ollut aika tiedosti, että te olette mielistetty? Hyvä yleisö, mutta tota noin, niin ei minäkään tästä juurikaan paljon voi ottaa ongelmia, ettei kuulu mitään. Tämä viimeiseksi tämä biisi, niin ääniosasto hoitaa tämän tuota kondikseen. Ja vedetään tuota noin, niin nyt tällainen. Tämä on tuota noin, niin kaikki tämä taide. Tai ei taidetta. Mä oon yrittänyt aina provokoida sitä, että taide ei, musiikki ei ole taidetta, eikä teatteri ole taidetta, eikä kuvataide ole taidetta tai näin, vaan ne on vaan musiikkia, tai ei vaan musiikkia, mutta se on vaan musiikkia, kuvataidetta, teatteria, elokuvia. Se taide on siinä välissä, siinä sen pystin tai sen elokuvateoksen ja yleisön välissä tapahtuva asia. Sitä tietysti tämä taideteollisuus ei koskaan meille kerro, vaan se propagoi, että taide on sitä, että se on joku esine tai estetiikka tai draama. Todellisuudessa se ei ole sitä, vaan se on siinä, että mitä siinä tapahtuu. Et jos me ollaan keksitty jotain tästä elämän ihmeestä, ja se välittyy teille edes hetkeksi, juuri silloin tapahtuu taide. Ja siksi me myöskin tehtiin tota noin teille
meille kaikille biisi nimeltä Jättömaa. Toi Tiksa sanoi tuolla hienosti, että hän oli nähnyt joku unen, joka ratkaisi jonkun asian. Tää todellisuudessa tapahtui niin, että mä näin tämmöisenä biisiin unessa. Mä en usko siihen itsekään, mutta ihan oikeasti se tapahtui. Ja sitten sitten aamulla laitoin sen ylös, vähän niin kuin Hitchcock laitoi niitä käsikirjoituksia ylös. Ja sitten me poikan kanssa tehtiin tämmöinen biisi, jota me toivotaan, että kaikki laulatte meidän mukana. Ihminen on niin onneton, kun jalkoja kylmää ja yksin on. Kaiken se jättää ja haluaa, itseään juuriltaan kaluaa. Ihminen on niin onneton, kun kuolema tulee ja nälkä on. Kaikkee se pelkää ja pakenee, harhaidessänsä vaan sakenee. Jäämaa, jättömaa, kaikesta jäljelle jäämaa. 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 Ihminen olis niin onnellinen, jos totuuteen astuis kelvollinen. Himonsa jättäis ja halonsa mättäis, rakkaansa kanssa rakastais. Himonsa jättäis ja halonsa mättäis, rakkaansa kanssa rakastais. Jäämaa, jättömaa, kaikesta jäljelle jäämaa. Kummallisempaa muuta, kun se on se vaan toinen.
sinulainen, joka rakastat meitä kaikkia tänään. Sinun nimesi, nimesi olemme ollut jo kauan sitten. Oi sinua isä, joka olet katsonut peräämme rakkaudella. Me olemme jo menettäneet yhteyden sinuun. Kauneudella kuoluttaa viltoinen kouluksen. Voi sinua veli, joka huolehti puolestamme aina vaan. Sisaresi leikit ovat muuttuneet jo aikuisten asioiksi. Voi sinua sisko, joka ei nuku silmän räpäystäkään. Että me voisimme edes hetkeksi lelähtää. Elämä on viisa, se ilolla täyttää, niin monta surullista kyydeltään. Voi sinua maailma, joka olet opettanut meidät haluamaan. Liian kauaksi on jo joutuneet perusasioista. Voi sinua ihminen, joka olet sotkeutunut näppäriiteen. Kauanko on enää aikaa tulla totuuteen? Sillä vielä tulee aika, jolloin kaiken saamme tiedä. Silloin auramme yhdessä, mitä kaikkea saimmekaan siedää. Sillä vielä tulee aika, jolloin kaiken saamme tietää. Silloin auramme yhdessä, mitä kaikkea saimmekaan siedää. Sillä vielä tulee aika, jolloin kaiken saamme tietää. Silloin nauramme yhdessä, mitä kaikkea saimme tietää. Silloin nauramme yhdessä, mitä kaikkea saimme tietää.
sellainen ongelma, että te järjestätte karmeita paineita. Hyvä! Paljon kivempi, jos vaan livahtaa ulos tähän niin kuin puolisen. Okei, me yritetään vetää. Tää meidän piti vetää, mutta laitetaan se herra haltuun. Minä olen vieras tässä maassa, joka on syvällä painossa aina. Missä on syntynyt täällä, missä asioita katsellaan päällä. Minä olen vielä tässä maassa, kun tässä maassa on kaikki menty. Minua katsottiin pitkään ja sanoitkin, vielä ei ole paljastunut olemuksesi syvin ydin. Kuinka olen siis tänne syntynyt, sinä olen monesti ja monelta kysynyt. Minä olen vieras tässä maassa, kun täällä seison niin kuin tässä sinä haas, tässä sinä haas. Minä asetuin vaatteran juuret, annoin elämäni asialle suuren. Juuri nyt en satu sitä muistamaan, mutta olen saanut elämäni luistamaan. Minä asestan kumisevan kuin juuret, katselen asioita silmilläni suuret. Kukaan ei ehkä tule sitä muistamaan, mutta olen saanut elämäni luistamaan. Keksisi hiljentämään, kovin moni on huolissaan täällä, kun kaikki on hyvin, on sanoman yli. Siksi on paljon vieraita maassa, väärässä haassa, missä kaikki ei ole hyvin, kaikki ei ole hyvin. Nyt minä asustan huomisevan puun juuret, katselen asioita silmilläni suuri. Kukaan ei ehkä tule sitä muistamaan, mutta olen saanut elämää.
saman. Minä asetuin vaaperän juurel. Annoin elämäni asialle suuren. Juuri nyt en satu asiaa muistamaan, mutta olen saman.